Olen Marko Välilä, robottiohjelmoija ja töissä Fastemsilla. Ohjelmoin teollisuusautomaatioon robotteja ja opetan robottia, harjoittelen sille liikkeitä ja ohjelmoin sen toimimaan muiden koneiden kanssa yhteistyössä. Nämä robotit menevät ilmailuteollisuuteen, autoteollisuuteen tai muunlaiseen teollisuuteen. Mä aloitan katsomalla, että minkälainen projekti tuloo, ja sitten mä kiipeän sinne robotin päälle ja alan opettamaan niitä paikkoja. Eli opettamalla tarkoitan, että näytän robotille paikan, mihinkä se menee, ja sitten robotti muistaa sen ohjelmakoodissa. Mun tärkein tehtävä on ohjelmoida robottia niin, että se kestää nyt ja 10 vuoden päästä. Jokainen projekti on erilainen, siinä on eri tiimi, eri maa ja erilainen työympäristö siellä. Työssä noin puolet on täällä tehtaalla tekemistä ja sitten loppuosa tehdään asiakkaalla jossakin maassa. Ei koskaan tiedä, mikä on seuraava maa, mihinkä sä tulet muutaman kuukauden päästä menemään. Meidän työn tulos poistaa itseään toistavan työn tekemisen ja automatisaatio tehostaa tuotantoa, laittaa paremmalle hyötysuhteelle heidän koneensa ja tuo tarvittavat työkalut ja kappaleet oikeaan paikkaan oikeaan aikaan. Mä sanoisin, että tätä tehdään vielä pitkään. Ainoastaan työkalut ja apuvälineet paranee koko ajan huimaa vauhtia. Nämä on yleensä kaikki, mitä me tehdään, niin ne on mielekkäitä projekteja kaikki.